Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Tässä toisessa jaksossa mulla on vieraana ystäväni ja kotiinpaluuveljeni Sami Nuora. Mä kävin juuri hetki sitten tunti 38 minuuttia kestävän keskustelun Sami Nuoran kanssa ja mun pää on täynnä ajatuksia. Me sukelletaan suomalaiseen viisausperinteeseen, salattuun tietoon, hävitettyihin kulttuureihin, veljeskuntien historiaan, esoterian ja eksoterian maailmaan, tietäjyyteen, shamanismiin, noituuteen, yrttitietouteen, Ayurvedaan ja kadonneisiin korkeakulttuureihin. Mun pää on täynnä ajatuksia. Ja mä toivon, että tämä jakso on yhtä antoisa sulle kuin mitä se oli mulle. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkää tästä podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa, saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tää tuore podcastin jakso jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, ja jätä lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia tästä jaksosta sulle heräsi. Mutta pidemmittä puheitta, mä päästän sut tämän tuoreen jakson pariin. Nauttikaa! Moikka vaan katsojat ja tervetuloa tähän uuteen Väärinajattelija-podcastin jaksoon. Ja tällä kertaa meillä on aika mielenkiintoinen jakso luvassa. Vieraana on ystäväni, kotiinpaluveljeni Sami Nuora. Oikein paljon tervetuloa Väärin ajattelija podcastiin. Kiitos Antti. Suuri ilo ja kunnia päästä tähän podcastiin. Ja mahtavaa, kun toka jakso niin jotenkin pääsee olemaan mukana tässä heti sillä alussa ja tuomassa tätä sun podcastia esille. Sä olit mulla mielessä, siis mä itse asiassa oon miettinyt tässä niin kuin viikon päivät sua, että mä haluan ihan ensi alkuun ja ensimmäisten vieraiden joukossa ottaa sut haastatteluun. Ja sitten tuossa meillä tuli tommonen yhteinen pikku tapaaminen tossa ja sitten aikataulut natsas, niin ihan mahtava juttu, että oot täällä mukana. Ja mä luulen, että meillä tulee olemaan ihan mielenkiintoinen keskustelu tänään. Ja tuota, aloitetaan tällä tavalla tuttuun tapaan, eli joillekin katsojillehan Sami Nuora saattaa olla ihan tuntematon mies. Niin jos sun pitäisi kertoa jotain itsestäsi, niin kuka on Sami Nuora? Joo, no mä, on, tota, mä pidän, tai kutsun itseäni perinnekouluttajaksi nykyään, että tuota, mä oon opiskellut tämmöisiä viisausperinteitä, kuten intialaista ajurveedaa, eli se on se intialainen elämäntaito, elämäntiede, monta tuhatta vuotta harjoitettu tämmöinen perinne, niin mä oon opiskellut kaikkia sen tyyppisiä, mä oon aluksi Esittelin itseni aina ajurveerakonsulttina ja joogaohjaajana ja fytonomiina ja muina, mutta nykyään mä sanon, että perinnekouluttaja on selkeämpää. Ja tavallaan kun mä oon yhdistänyt monista eri tällaisista kasvilääkintäperinteistä, meditaatioperinteistä ja muista, tämän, se, se niin kuin minussa yhdistyy nämä kaikki koulutukset tietenkin saumattomasti yhteen, niin sitten on tavallaan ollut jossain vaiheessa vaan selkeä keksiä sille joku oma termi eikä eikä olla enää se monta eri litaniaa. Me ollaan perustettu tosiaan nyt sitten tämmöinen ikitietoakatemia ja se ikitietoakatemia toimii pääasiassa verkossa, niin Meillä on siellä sitten koulutuksia, joissa, joissa tuota näitä eri aihepiirejä pystyy erilaisena kokonaisuuksena sitten opiskelemaan. Niin tällaista. Ja tietenkin, kuten mainitsit, niin kotiinpaluukonsepti on sun ja mun ja tuota Samuli ja Henna-Marian yhteinen juttu, että ollaan käyty kaikki puhumassa, niin kuin ollaan yhdessä tehty sitä, mutta sitten kukin oma, omalla tahollaan, ja mä oon tehnyt aika paljon just tämmöisiä puhujan töitä myös, varsinkin nyt just tämän viimeisen kolmen vuoden aikana, niin mä oon käynyt vähän siellä sun täällä eri tapahtumissa puhumassa näistä aiheista sitten. Kyllä, ja tuota tosissaan katsojille voinkin kertoa, että Samin kanssahan me tosiaan ollaan tutustuttu tässä viimeisen vuoden aikana kunnolla. Ja tämähän on hauska juttu, miten meillä on nämä polut kohdannut, että oltiin vähän aikaa tuossa yhteisessä projektissa työkavereita ja sitten tuota, tuli toi meidän kotiinpaluukonsepti ja Samuli Perälä sanoi mulle, että mä oon ajatellut semmoista kaveria kuin Sami Nuoraa tähän mukaan. Ja mä, että no mä tunnen sen Sami Nuoran aika läheisesti tässä, että kyllä niin kuin kaikki täällä elämässä, kaikki kohtaamisetkin, niin siinä on tietty suunnitelma ja jokainen asia tapahtuu jotenkin sille ihan täydellisellä ajoituksella, sille musta tuntuu. Ja Mä haluan tässä haastattelussa jotenkin käydä läpi sitä, koska toi on niin äärettömän mielenkiintoinen, miten sä oot tuota, suomalaista viisausperinnettä lähtenyt tutkimaan ja myös löytänyt sieltä niin kuin intialaiselta puolelta Ayurvedasta ja tuolta niin kuin ehkä niitä palapelin palasia, mitkä meillä on saattanut kadota tässä matkan varrella. Ja tietysti meille sitä meidän perinnettähän on se, että me ollaan oululaisia molemmat. Ja pitää katsoa, ruveta, kun mölköttää Ouluksi koko tämä podcasti, niin se voisi olla ihan metkä homma. Ja tota, ja kertoa katsojille ja kuulijoille, sullahan on, minkälaiset Oulujuuret sulla on tähän alkuun? Osahan saattaa tuntea sut niin kuin myös musiikkihommista silloin kauan aikaa sitten. Joo, kyllä. Siis tosiaan oululainen ja ainakin noin niin kuin geenitietojen perusteella, niin sieltä Oulu ja Pohjoisen alueelta on pitkälti niin kuin perimä myös, että sekä perimä tiedon mukaan että geenitiedon mukaan, niin siellä alueella ja Pohjois-Suomessa on vahva, tuota, vahvat juuret itselle. ja Oulussa, Oulusta muutin pois 2016, äh, anteeksi, 2006 muutin Oulusta pois, että tehtiin siellä tosiaan aika pitkää räppiä noiden kavereiden kanssa monet niistä tekee siellä vieläkin Henry K. ja, ja tuota Kelepoville ja monet tällaiset tyypit. Meillä oli semmoinen kultaleima kollektiivi ja tuota se olikin mielenkiintoinen se kultaleima, se onkin hyvä kans Aasisilta tähän viisausperinnön aiheeseen ja kaikkiin näihin niin sanottuihin salaseuroihin ja muuta, että, että tuota, Siinä oli oikeastaan, mä voisin kertoakin lyhyesti siitä semmoisen tarina, että me oltiin tehty siis räppiä kaikki omilla tahoillamme ja eräänä kauniina, en muista mikä vuosi se oli, mutta eräänä kauniina kesäpäivänä sitten ö, joku meistä, meitä oli siinä seitsemän kahdeksan tyyppiä, niin kutsui meidät kaikki Toppilan salameen tuota, semmoisen yhden vanhan viljasiilon viljatehtaan pihalle ja me mentiin siihen pikkukrapulassa, Mäkin kävelin kavereiden kanssa tuolta hirveässä helteessä tuolta peltolasta. Mulla oli siellä kotiin, niin oltiin tehty edellisenä iltana niin sanottu kännisessio. Eli se tarkoitti aina sitä, että illalla pistetään muutamaksi tunniksi niin biisin tekovermeet pystyyn ja parissa tunnissa tehdään biisiä, laitetaan se nettiin sitten ja saatiin sitten aika paljon tykkäyksiä. Mutta oltiin tämmöisistä. Tiloista lähettiin sitten vähän, kerron nyt pitkän tarinan kautta näköjään mutta tuota, sieltä sitten hiihettiin, hiihettiin hirveissä helteissä ja pyyhittiin hikiä otalta ja pääsärkyä ja muuta ja mentiin sinne toppilasalamme joku sitten esitteli meille siitä meidän porukasta, että kuulkaa, että tässä olisi nyt vuokralla tämmöinen tuota kellaritila, että hänellä on niinku avaimet, että lähdetäänkö katsoa. Me kaikki luultiin sillä, että se on aika lailla hylätty se, se tuota alue, se tehasalue, ja, ja no, niin kuin, tai siis, että ne tehtaat, ei ole missä, siellä ei ole mitään tiloja, mitkä olisi varsinaisesti käytössä, ne olisi niin suljettuja, mutta kylläpä siellä sitten olikin bänditiloja vuokralla, ja siellä oli sitten jotakin moottoripyöräkerhoja ja muutamia eri bändejä, ja me vuokrattiin sitten porukalla sieltä tilaa, ja sen rakennuksen, sen siilon, siellä ylhäällä oli semmoinen kyltti, jossa luki, että kultaleima, ja siinä oli kaksi semmoista viljaa, tuota noin, niin tämmöistä tähkän kuvaa ja me sitten otettiin se nimi omaan käyttöön ja, ja se logo omaan käyttöön me tehtiin sillä kultaleiman nimellä sitten musiikkia, mutta me ei niin kuin oltu bändi, mutta me ei myöskään oltu jengi ja me oltiin kuitenkin enemmän kuin vaan joku kaveriporukka, ja me tavallaan niin kuin mietittiin aina, että mikä tämä oikein niin kuin on. Ei me semmoistakaan niin mietitty käyttää kuin kollektiivi, vaikka mä äsken sanoinkin, että kollektiivi. Mutta me ollaan niin sitten tultu semmoiseen johtopäätökseen, että se oli veljeskunta ja se on edelleen veljeskunta. Ja siinä oli niin kuin tavallaan vähän korkeammat ihanteet kuin jossain tavaomaisessa ystävyydessä. Että me aina puhuttiin veljeydestä ja, ja sitten tuota jotenkin etittiin jotain semmoista järkeä elämään, mitä ei tavallaan se maailma niin kuin tarjonnut, että me etittiin sitä tietenkin aika paljon hip-hop kulttuurin kautta, ja siellä oli niin kuin tiettyjä arvoja, vähän tämmöisiä jengiarvoja ja muuta sellaista, ja, ja tuota noin, niin olen niin myöhemmin alkanut vasta tajua, miten hieno juttu se oli, että meillä on tämmöinen, meillä on edelleen se tosiaan olemassa, että, että se niin kuin, me saatiin, vaikka meillä oli tietenkin vähän vinksahtaneitakin ajatuksia maailmasta, niin meillä oli kuitenkin paljon sellaisia arvoja, joita nykypäivän ihmiset tai nuoret ja miehet niin kuin ei tavallaan ole missään vaiheessa ehkä oppineetkaan. Että jotain tiettyä semmoista niin kuin kunniallisuutta tai muuta voisi vaikka sanoa, että mitä siinä ehkä niin kuin haettiin ja semmoista... Niin kuin luottamus ja tämmöistä niinku suhdetta toisiimme ja, ja tuota no mutta me tehtiin musiikkia ja ää, ne, sitten aina niinku, ne, me, ne meidän biisit sillä niinku karkas tavallaan maailmalle Et meidän studiokone ei ollut kytkettynä nettiin mutta me järjestettiin siellä siellä kellaritiloissa niinku isoja bileitä ja sinne saatto tulla vaikka DJ joka soitti vinyyleä ja sitten me räpättiin freestylina. meillä oli mikit ja kaiuttimet ja siellä oli parhaimpina iltoina saattaa olla yli sata tyyppiä ja meillä oli ämpärit täynnä boolia ja, ja tuota noin, niin sillä oli ba baaritiskit ja sohovat ja kaikkea, se oli niinku tämmönen underground klubi ja sitten silloin oli se meidän studio, niin tuota välillä aina sitten joku meni ja laittoi us piti sinne meidän studion koneelle, ja sitten sieltä downloadas niitä piisejä ja sitten pistin niitä niin kuin torrentteina jakoon. Ja sitten se lähti leviämään, se maine semmoisen, justiinsa se vähän niin kuin, että se on tämmöinen, kultaleima on tämmöinen, niin joku porukka tai joku paikka, tai joku, kukaan ei oikein osannut sanoa kunnolla, että mikä se ylipäätään niin on, mutta se on kuitenkin kultaleima, ja sille tuli vähän tämmöinen mielenkiintoinen maine, maine, että sieltä tulee kovia biisejä ja ne tyyp... kukaan ei oikein tarkkaan tiedä, ketä ne tyypit on, mutta sitten taas aina välillä jotkut saa kutsun niihin bileisiin ja pääsee vähän niin kuin siihen sisäpiiriin ja muuta. Ja, ja tuota noin, niin tässähän sitten itse tuota sai kokea kaikkea sellaista, just, että, että, vaikka me meidän naamaa on näytetty kauheasti, mutta meille alkoi tulla kuitenkin sellaista, että meitä, meitä tunnettiin ja meistä oli niin kuin, kaikenlaisia mielipiteitä ihmisille ja meistä esimerkiksi tietenkin alettiin puhua kaiken maailman perättömiä huhuja ja juoruja ja kaikkea tällaista näin. mikä ei sinänsä niin kuin haittaa, ei siinä mitään, nyt on semmoista, mutta se, se oli mielenkiintoista aikaa ja se on, mä muist, me muistellaan aina niin kuin rakkaudella ja lämmöllä sitä ja se on vieläkin se kultaleiman semmoinen niin kuin tietty semmoinen tuota, maine jotenkin olemassa, että me aina välillä viitataan siihen ja, ja tuota, referoidaan jotain siihen liittyviä juttuja, <coughs> Ni, niin tämmöinen tarina. <coughs> Eli voi sanoa, että sä oot niinku Oululaisen tietyllä tavalla tulee UG-räpin pioneereja siellä taustalla kuitenkin monella tapaa. No ehkä jollain tapaa olihan sitten meitä vanhempia tyyppejä kanssa, jotka sitten oli tuota noin niin kanssa, niillä oli niin omat jengihommat ja muut tämmöiset, että nämä ei ole. me sitten katsottiin niitä vähän niin kuin ylöspäin ja muuta ja tavallaan heidän inspiraation seurauksena myös itse tehtiin, että jotkut ajatteli, että me oltiin ensimmäisiä, mutta kyllä mun täytyy ainakin tunnustaa, että oli meitä vanhempia ja aikaisempia tyyppejä oli kyllä jo tehnyt musiikkia, että Joo, siis tosi mielenkiintoinen tarina ja se on hauska juttu, että vaikka mekin ollaan tietyllä tapaa nuoria miehiä, niin mitä tuossa on juteltu, niin tavallaan semmoinen pitkä historiikki niin kuin ehtinyt syntyä tässä matkan varrella. Ja mullakin on tosiaan juuret täällä Pohjois-Suomessa ja mitä enemmän on tullut ikää, niin tajuaa myös, että mä oon täältä niin kotoisin. Tässä on osa niin kuin sielun maisemaa lepää täällä ja mä en ollut koskaan ajatellut sitä ennen kuin mä täytin 37 ja silloin mä muutin takaisin Ouluun. Mä muutin itse aikoinaan Oulusta pois vuonna 2001 ja silloin olin just 20 täyttämässä 21 ja mä ajattelin, että mä en ikinä enää palaa tuonne nukkavieruun pieneen paskakaupunkiin ja tuota... Niinhän siinä sitten vuosia kuluu. Kyllä mä kävin Oulussa niin kuin aina pyörähtämässä välillä niin kuin puoli vuotta, vuodenkin, mutta aina sitten lähdin takaisin etelään. Ja sitten 37-vuotiaana mä muutin tänne takaisin ihan niin kuin äitini myötä myös, kun hän jäi yksin tänne pohjoiseen asumaan. Ja silloin mä muistan, että mä tuota kävelin tuolla torin rannassa ja tuijotin sinne pikisaaren suuntaan. Siinä oli auringonlasku. Ja jotenkin mä vaan pysähdyin niin kuin ajattelemaan, että tämä on mulle tuttu maisema. Että tuo meri, nuo saaret, joku osa mun geeneissä niin kuin tunnistaa tämän. Tämä on osa niin kuin mun sielun maisemaa. Ja se oli semmoinen pysäyttävä hetki, koska silloin mä ymmärsin, että mä oon jostain paikasta, koska mulla oli ollut semmoinen juurettomuuden kokemus siihen saakka elämässäni. Niin yhtäkkiä mä tajusin, että Tämä on se paikka, mistä mä oon. Ja mitä vaan elämässä tapahtuu, niin se tulee aina olemaan, että mä oon täältä. Ja joku osa musta tulee aina palaamaan myös tänne. Ja tää on niin jännä, kun tässä päässyt tutustumaan suhun, ja mäkin oon useamman sun luennon kuunnellut tuossa kotiinpaluun tiimoilta, niin jotenkin se, niin se käsite, viisausperinne on. Se on muuttunut ihan kokonaan mun mielessä, kun mä oon jotenkin ajatellut, että se on jotain hyvin etäistä ja muinaista, mutta sä tuot sen jotenkin aina niin kuin hyvin lähelle tätä päivää ja tätä aikaa. Ja äh, jos sun pitäisi niin kuin kuulijoille ja katsojille avata, että mitä se on, mitä sulle on viisausperinne, niin miten sä lähtisit purkamaan sitä käsitettä auki ihmisille? Ihana kysymys ja täytyy sanoa, että tuli kyllä vähän niin kuin tippa kyyneleet tai kostu silmät, kun puhuit tuosta auringonlaskusta siellä sillalla, että li liikutti kyllä myös minua, kiitos kun kerroit. Ja tuota, ää, sitten itse kysymykseen, niin lyhyesti hän sen voi käsittää vaikka sellaisena, että vanhemmat kasvattaa omia lapsiaan sen pohjalta, mikä on, heidän mielestä hyvä kasvatus ja hyvä joku tietopohja elämään sille lapselle. Niin siinähän se vanhempien viisaus periytyy tai sitä pyritään antamaan sille lapselle, että se periytyisi. Ei tarvi tehdä samoja mokia. Se, se on se, mitä vanhemmat toivoo, että ne sudenkuopat, joihin he ovat astunut, niin osattaisi välttää. Ja samaan tapaan kaikki suvut ja, ja, isommat yhteisöt on keränneet aina tämmöistä kansanviisautta, viisausperinnettä. Se on ollut elinehto, se on ollut se tieto perinne. esimerkiksi Suomessa niin siitä, että milloin vaikkapa istutetaan jotkut viljelykasvit, Milloin laitetaan pottumaahan, tai tietenkin pottuu meille aivan uusi tulokas täällä itse asiassa, mutta nämä vanhemmat, naurissa vanhin tämmöinen vihannes, jota me ollaan viljelty, niin milloin laitetaan mikäkin vihannes sinne itämään kasvamaan ja milloin se kerätään ja milloin hirvet liikkuu jossakin ja milloin porot tekee jotakin ja milloin mustikoita pitää poimia, miten, miten ne survotaan tai säilötään Miten liha kuivataan, miten sauna rakennetaan, miten katto korjataan, ihan kaikki tämä tällainen näin. Eli niin kuin tietoperinne, viisausperinne, JNE, kaikilla on ollut jonkinlainen sellainen, pelkästään kieli jo on osa viisausperinnettä. Ja, ja sitten taas kun oikeastaan kun tullaan niin kuin tähän nykyaikaan ja tullaan näihin aiheisiin, joista me Sunkaas puhutaan ja monien muiden kanssa, niin se viisausperinteen konteksti on enemmän juuri tämmöinen, sanotaan, kansanperinne vastakohtana jonkinlaiselle eliitin perinteelle ja eliitin tiedolle, eliitin tieteelle. Eli eliitti tahtoo ö, omistaa avaimet totuuteen, tietoa valtaa. Eliitti haluaa omistaa tieteen tai uskonnon tai minkä tahansa tämmöisen niin kuin ajatteluperinteen, koska sitä käytetään ihmisten hallitsemiseen. Ja sitten taas kansalla on omat tietoperinteet, omat viisausperinteet, koska tietenkin mitä suuremmaksi se kuilu eliitin ja kansan välillä kasvaa, niin sitä niin tavallaan, että mitä vähemmän kansalla on todellista tietoa, todellista ymmärrystä maailmasta, todellista ymmärrystä itsestä ja näin päin pois, niin sitä typerämpiä kansalaiset on ja sitä helpompi niitä huijata ja ohjata ihan mihin huvittaa. Niin viisausperinteet, joista mä puhun ja joita mä tutkin ja opiskelen, niin on erityisesti tällaisia niin kuin kansanperinteitä, eli me voidaan myös ajatella, että akateeminen tiede on ikään kuin tietoeliitin tietoperinne. Ja mehän ei muut pystytä siihen, me, meillähän voidaan akateemisen tieteen keinoin selittää kaikenlaisia juttuja, että no niin, nyt, nyt, pitää tehdä, nyt teidän pitää tehdä näin tai muuten käy noin, ja nyt teidän pitää tehdä noin ja näin tai muuten käy näin, ja me vaan H-moilasena suu auki kuunnellaan, koska meitä ei ole vihitty siihen tietoperinteeseen, koska siihen tietoperinteeseen vihkiydytään akateemisen koulutuksen kautta. Niin tavallinen kansa, meidän ajatuksia on helppo sanoa sitten epätieteelliseksi harhaopiksi tai se, mikä sulla on tässä podcastin nimenä, eli väärin ajatteluksi. Ja nyt kansalla pitää olla aina oma tietoperinne, joka on sitä kansan tietoa kansanviisautta, kansanviisausperinne. Mitä eheämpi, järjestelmällisempi tietoperinne meillä on, niin sitä vahvempia me ollaan ja sitä pienempi kuilu tavallaan kansan ja eliitin välillä on. Tosi, tosi mielenkiintoista. Mä voisin lähteä nyt niin moneen suuntaan tässä seuraavaksi. Mä ehkä katsojille sanon, että me Samin kanssa mietittiin, että me halutaan hieman puhua myös noista niin kuin veljeskunnista ja tästä tiedosta, ehkä myös salatusta tiedosta, eli niin sanotusta esoteriasta ja sitten taas eksoteriasta, joka on sitä julkista tietoa. Mutta ennen kuin me mennään tänne niin, kuin niin sanottujen veljeskuntien ja salaseurojen maailmaan, niin mulla heräsi siis tuossa semmoinen ajatus, että ymmärsinkö mä nyt ihan tavallaan oikein, kun mä kuuntelin sua, eli se kansanperinne, se, se tieto, mikä on elänyt siellä, niin sitten myös, jos se, niin se muinainen, se ikitieto saadaan hävitettyä ihmisten muistista, niin silloin myös tämä tavallaan elitin semmoinen akateeminen ö, tieto, niin se on paljon helpompi ihmisten vastaanottaa. Koska tämä on tosi jännä ollut tässä maailman ajassa, Huomata sellainen asia, että monet faktoina pidetyt asiat on itse asiassa teorioita. Mutta ne on sellaisia teorioita, jotka on vakiintunut ö, käsitteiksi ja niitä pidetään absoluuttisena totena, vaikka ne on teorioita. Ja koska ei ole mitään, joka haastaisi sitä ajattelua, niin se ajattelu on sitten muuttunut hyvin dogmaattiseksi. Ja kuitenkin, niin kun jos ajatellaan vaikka jotain lääketiedettä, mitä nyt pidetään semmoisena niin akateemisen tietouden niin pyhänä peruskalliona, niin kuitenkin se, sekin on niin perustunut semmoiselle debaatille ja kehi, kehitykselle ja itsensä haastamiselle, ja nyt tuntuu, että jotenkin tässä viimeisen kolmen vuoden aikana niin lääketiedekin on tullut valmiiksi ja enää ei tarvi kyseenalaistaa mitään, mitä esitetään, että kaikki teoriat on täysin valmiita, tiede on valmista, niin tuntuu myös sille, että jos siellä olisi tämä tavallaan kansanperinne, kansanviisaus, niin tämä ei olisi niin helppo tavallaan ihmisten langeta tällaiseen ajattelukuplaan, Mä en tiedä, osasinko mä nyt yhtään selittää itseäni, mutta saako se kiinni, mitä mä tarkoitan? No mun mielestä se on täsmälleen näin. Eli tuota, eliitti on aina ollut olemassa, tai en mä tiedä ihan aina, kun silloin kun on eletty jossain metsästä ja yhteisöissä, niin ei ole, ei ole, ollut eliittiä, mutta aina kun on tämmöistä jonkinlaista paikalli, niin kuin jollekin alueelle sijoittuvaa asumista, pitkäaikaista asumista, jossa sitten alkaa vähän – eriytyä tuota noin, niin varallisuus ja näin päin pois, niin sinne kehkeytyy yleensä sitten jonkinlainen eliitti. Se on ainakin nykynäkemys tästä asiasta. Ja, ja tuota noin, niin se eliitti haluaa käyttää tietoa pönkittääkseen omaa valta-asemaansa. Ja, ja, tämä ei ole siis mitään salaliittoteoriaa mun mielestä, että tämä on ihan myös niin normaalia tiedettä kyllä, että että tuota noin niin, myös Suomen historiaa koskevaa tiedettä. Että jos me katsotaan, katsotaan noita kroniikkatietoja, mitä meillä on, Novgorodin kronikat ja muut, muut nämä kroniikat, noin tuhat vuotta vanhat, jotka kertoo tämän alueen historiasta, niin, niin se on itse asiassa kristillistä propagandaa, jota on käytetty ö, sen, Kyseisen tahon, niin kuin vaikka Novgorodin, eli mistä sitten Venäjän valtakunta lähti kehkeytymään, niin sen vallan pönkittämiseksi. Eli, eli siellä tuota, me, meillä on myös, niin kuin me tiedetään esimerkiksi nämä dynastiat, eliittisuvut, hallitsijasuvut, se on virallista historiaa, että ne on hallinneet Eurooppaa satoja vuosia ja Venäjää ja näin päin pois. Niin tuota, se, se löytyy ihan kuka vaan voi googlata. Se, se on ihan faktaa, että, että ne keskenään on pitäneet tuota, hallussa ö, valtaa ja sitten ovat naineet keskenään, eli eliittisuvut naineet keskenään, jotta se valta ei mene pois. Ja, ja sitten heidän taholta on myös tullut tavallaan, heillä on ollut kirjoitustaito, kansalla ei ole ollut kirjoitustaitoa, kansalla on ollut suullinen perinne, kansan ja eliitti, eliitti sitten pystyy tuota aina ää, muuttamaan historiaa, koska se on se, joka kirjoittaa historian. Ja se pystyy sitä kautta määrittämään esimerkiksi, että minkälaisia, tai sitä kauttahan se automaattisesti on tavallaan määrittänyt, että minkälaisia vaikka suomalaiset on mukaan olleet. Mitä enemmän me ajatellaan aina, kansa ajattelee, että me ollaan just sairaita, tyhmiä. Me, me aiheutetaan itsellemme kaikenlaisia ongelmia. Sitä enemmän meillä tulee sellainen käsitys, että meitä pitää hallita, koska me ei muuten niin kuin, pysytä tuota, aisoissa. Ja on joku, joka tietää meitä paremmin asiat. Ja, ja tuota, Mutta se on propagandaa. Että... Niin, mitäpä siitä <laughs> muuta pitäisi sanoa? Tosi, tosi mielenkiintoisia ajatuksia ja mä haluan tuosta elitistä puhua enemmänkin ja yritän säilyttää sen ajatuksen tuolla. Mutta kun sanoit tosiaan, että se äh, kansan viisausperinne on ollut suullista perinnettä ja mä tiedän, että sä oot tutkinut paljon näitä asioita, niin mitä tälle meidän suomalaiselle kansanperinteelle on tapahtunut? Meillähän koulujärjestelmässä opetetaan. Äh, hyvinkin yleisesti sillä tavalla, että täällä oli ihan semmosia metsästäjäkeräilijöitä, jotka suurin piirtein hyvä, ettei puussa kiipeily ja sitten tuli tuota ruotsalaiset tänne ja toi sivistyksen mutta mä oon ymmärtänyt, että sä oot tutkinut tätä niin kuin suomalaista viisausperinnettä ja löytänyt jotain avaimia mitä me ollaan kadotettu tai mikä meidän pitäisi tuoda niin kuin tähän aikaan Ymmärryksenä, koska musta tuntuu, että tätä kansakuntaa vaivaa semmoinen juurettomuuden kokemus. Ja se tulee myös tuota kautta luultavasti, minkä mä tuossa avasinkin. Eli se häpeän tunne, että me ollaan tyhmiä, mettiläisiä, joille on toisten paljon pidemmällä olevien toimesta tuotu se sivistys ja lukutaito paljon myöhemmin mitä muualle Eurooppaan. Ja tänäkin päivänä ollaan vähän semmoinen nukkavieru kansakunta, joka yrittää kipuilla tässä niin kuin Euroopan laitamailla. Niin mikä se on se historia, mikä me ollaan unohdettu ja mitä meidän ehkä pitäisi muistaa? Mitä sä näet? No tietenkin tämä on äärettömän laaja kysymys. Mutta tuota noin niin mennään jostain sisään. Mä sanoisin näin, että Tietenkin meidän täytyy aina vaan kehittää itseämme ja meidän täytyy kehittää kulttuuria. Jos me ajatellaan vaikka tätä tietokonetta, mikä mulla tässä on edessä tai sulla siinä, niin siinä tietokoneessa on tie, tietty prosessoriteho ja tietty kapasiteetti. Mutta riippuen siitä, että kuinka hyvä tai huono ohjelmisto siinä on, niin se, se ohjelmisto määrää sen, kuinka paljon me saadaan kiinni tai kuinka paljon me saadaan hyötyjä siitä siitä teknologiasta. Ja samalla lailla niin ihminen on ikään kuin tämmöinen biokemiallinen teknologia, tai sanotaan vaikka henkis, psyykkis, fyysinen teknologia. Ja kulttuuri on aina se käyttöliittymä. Kulttuuri tai viisausperinne on aina se järjestelmä, jolla me toimitaan, jolla me operoidaan. Samalla lailla kuin kieli on se, jolla sinä ja minä nyt operoidaan niin meidän täytyy aina kehittää sitä kulttuuria, ylläpitää sitä kulttuuria sitä viisausperinnettä. Se, mikä nykypäivänä niin kuin tapahtuu, on se, että esimerkiksi mä, kun mulla ei ole akateemista koulutusta, niin mä puhun ikään kuin enemmän kansan suulla, tai se on se, mihin mä tietenkin pyrin. En mä voi sanoa, että kaikki allekirjoittaa mun ajatukset. Se, mitä mä pyrin tekemään, on, että mä puhun kansan perinteen, kirjoittamattoman perinteen suulla ja arvoilla. Mutta jos mä nyt menisin opiskelemaan, mä en olisi ajatellut koskaan tällä tavalla asioita. Mä vaan ajattelisin, että mä haluan kehittää itteen ja mä menisin yliopistoon tai muuta niin mä ikään kuin vai vihkaan, niin mä lipsahan yhtäkkiä sinne akateemiseen maailmaan, jossa on omat tietyt säännöt, omat tietyt vihkimykset ja omat tietyt rajoitukset ja muut tällaiset näin. Ja mä, alan, mä vaan päädyn edustamaan sitä akateemista traditiota. Ja mä en enää olekaan ikään kuin kansan ihminen siinä mielessä, sillä tavalla kuin mä oon nyt. Niin tuota, kun, kato, usein, siis tämä mitä sä kysyit on niin huippukysymys, mä haluan nyt yrittää antaa tähän oikeasti semmoisen, niin tämä käsitys meiltä niin kuin mun mielestä puuttuu, että meidän täytyy myös meidän, kellä ei ole akateemista koulutusta, sivistää itseämme ja opetella argumentoimaan. opetella argumentoimaan sen suullisen perinteen puolesta sen kansanperinteen puolesta. Se, mitä, miten tämä konkretisoituu mun elämässä, on, että mä aina kuulen ihmisiltä sitä, että Sami, sä sanotat kaiken sen, minkä mä oon aina tiennyt, mutta mä en oo vaan osannut ikinä sanottaa tuota ääneen. Mä sanon tämän uudestaan, koska tämä on niin tärkeä. Mä kuulen yhtenään ihmisiltä sitä, että Sami, sä sanot kaiken sen, minkä mä oon aina tiennyt, mutta mä en oo osannut sanottaa sitä ääneen. Ja just tämä on se, mitä mun mielestä meidän pitää tehdä. Meidän pitää opetella tuntemaan sitä kansanperinnettä ja viisausperinnettä ja argumentoida sen puolesta. Vähän samalla lailla kuin nyt oli tämä korona-aika ja monet argumentoi sen puolesta, että hei me pystytään pitämään itsemme terveenä myös muillakin keinoilla kuin pelkästään vaan tämän lääketieteellisen ratkaisun avulla. Meillä on paljon viisautta ja tietoa, mutta se on vähän niin kuin hiljaista tietoa. Me ei osata argumentoida. Ihmiset ei ole argumentoimassa sen puolesta. Oli monet argumentoi sen puolesta kyllä esimerkiksi just tässä korona-aikana. Mutta meidän pitää, meidän pitää, herättää tätä kulttuuria. Meidän pitää elvyttää tätä kulttuuria. Meidän pitää ymmärtää, että on olemassa erilaisia maailmankuvia. Ei ole pelkästään akateeminen maailmankuva. Ja vaikka kristillinen maailmankuva. On erilaisia maailmankuvia ja ne voi olla hyvin loogisia ja hyvin toimivia ja hyvin käytännöllisiä ja näin päin pois. Ja meidän pitää niin kuin jatkaa sitä taistelua. Meidän pitää ensin tiedostaa, että on olemassa kansanviisautta. On olemassa kansanperinnettä, viisausperinnettä. Ne on omalaisia tapoja hahmottaa maailmaa. Sitten meidän pitää opiskella sitä, niin kuin mä olen yrittänyt tehdä, ja sitten alkaa puhua sen suulla ja sitä kautta analysoida ja filosofoida elämää. Ja näin päin voi pistää vastaan ja, ja niin kuin nostaa sitä, sitä tuota, omaa kulttuuria ja hankkia sille lisää arvostusta ja hankkia sille lisää voimaa, niin kuin tavallaan valtaa että me ei olla vaan jotain, jotka tottelee, vaan me ollaan jotain, jotka selittää, että ei kun nyt me halutaan tehdä näin. Ja nyt me halutaan tehdä noin. Ja nyt me ei haluta tehdä näin. Joo, siis ihan, ihan älytön määrä ajatuksia päässä tuosta, mitä, mitä puhuit. Sä oot haastavaa, haastateltava, kun tuota sekoita tällä tavalla toimittajan pään, että täällä on niinku tuhat ajatusta, mihin niinku poukkoilla tästä. Mutta niin, juuri kun mietin tavallaan, mä oon itse käynyt tuommoisen leikkiyliopiston, eli taideyliopiston, ja kuitenkin tavallaan ollut siinä akateemisessa maailmassa. Siellä akateemisessa maailmassa opiskelijahan on vähän sille altavastaava, ja tulee kuulemaan sitä totuutta ja oppimaan sitä tietoa sinne. Ja kun mä tässä sua kuuntelen, niin mä ymmärrän jotenkin syvemmin ja syvemmin sen, että kun se perinne, katoaa sieltä, se perinnetieto katoaa, niin me menetetään itse asiassa aivan valtavan paljon. Se perinnetietohan voi olla sitä luokkaa, että miten talvirenkaat vaihdetaan autoon, niin kuin ihan lähiperinne. Mutta miten mummolla, mummovainalla on saattanut olla ne reseptit vaikka flunssaan jotain tietämystä suomalaisista yrteistä, miten hoidetaan sairauksia, ja tämä Pääsee katoamaan sitten vaivihkaa, jolloin meille jää ainoastaan se akateeminen vastaus asioihin. Ja niin kuin sanoitkin tuossa, niin kyllähän tämä kulunut kolme vuotta on ollut sellainen, että tämä on tuonut niitä perinnetietäjiä myös Framille, ja ehkä perinnetieteet on löytäneet toisiaan, ja toisin ajattelevat tai väärin ajattelevat ihmiset on kohdanneet. Niin tuota. Ähm, Mites, mitä sä sanoisit, kun sä sanoit tuossa aiemmin siitä, että tavallaan se on myös niin kuin kristillistä perimää, että meillä on hävinnyt sitä meidän perinnetietoa. Miten tämä suomalainen tämmöinen yrtti tietämys, tämä niin sairauksien hoitaminen, meillähän on niin kuin ollut aika laaja vaihtoehto tämmöiselle niin medikalisaatiolle, mitä nykyään harjoitetaan, mikäli on oikein ymmärtänyt? Joo, siis tuota, meillähän on ollut kansalla ti tieto äh, monien eri sairauksien hoidosta ja ihmisen elimistön toiminnasta ja tämmöisistä. Esimerkiksi Elias Lönnroot oli sitä mieltä, että meillä oli niin monta sanaa pelkästään tulehdukselle, että jos niin et monia erilaisia tulehuksen tyyppejä, että jos tämmöisen niin kuin lääketieteellisen sanaston perusteella pitäisi arvioida kansanlääkintätaitojen, eri kansojen kansanlääkintätaitojen sitä tasoa, niin suomalaisilla olisi kaikkein korkein ymmärrys kansanlääkinnästä, koska niillä on niin paljon erottelukykyä sanastossa erilaisille asioille ja ilmiöille. Ja, ja tuota, tässähän, on, jos lähdetään liikkeelle, mennään vähän siitä, kun sanoit, puhuit siitä kristiuskon tulemisesta, niin tuota, sehän on monivaiheinen juttu, kun kristiusko on tullut tänne ja suomalaiset on ottanut kristiuskoa osittain ihan avosylin vastaan jo tuolta idän puolelta, niin ilmeisesti 600-800-luvun paikkeilta saakka, mutta sitten kun aletaan tulla sinne 1000-luvun tälle puolelle, niin tulee, aletaan tehdä sitten näitä miekkalähetyksiä. Ja miekkalähetysten myötä sitten haluttiin nimenomaan, meillä löytyy esimerkiksi Paavin kirjeet. Eli Paavi on antanut käskyjä, että se pakanallisuus täytyy kitkeä täältä pois ja täytyy tuhota nämä meidän pyhät luonnonpaikat ja, ja tuota noin, niin, toteenikivet tuhottiin ja, ja pyhät puut kaadettiin ja Pyhille luonnonpaikoille rakennettiin sitten kirkkoja ja esimerkiksi nämä keskiaikaiset kivikirkot on niin kuin vanhoilla pyhillä paikoilla pääasiassa. Ja tuota itä-pohjois, anteeksi niin pohjois-etelä- ja itälänsi länsi su suunnattuja. Joo. Ja eikö siinä ollut tämmöinen, että ne kivikirkot... Oliko ne legendaarisesti tällä tavalla 33,3 kilometrin etäisyydellä toisistaan. Eli silloin ne pyhät paikat on ollut jonkun tietyn geometrian mukaan sijoitettu myös. Onko näin? Muistatko tätä? Joo, osa, osa itse en ole tutkinut tätä, niin en voi oman tiedon pohjalta sanoa, mutta kansanperinteen mukaan niin osa kirkoista tietyillä alueilla, missä on silloin ollut asutusta, niin sijoittuu justiinsa tuolle etäisyydelle. Ma maailmassa on muitakin tämmöisiä paikkoja, missä, missä sitten kirkkoja tai muita pyhiä paikkoja justiinsa tietyillä etäisyyksillä toista, että kuinka sitten vanhoja, vanhoja ne pyhät paikat on ja millä perusteella ne on valikoitunut sitten ja löydetty, että onko ne jotain sitten tämmöisiä, tämmöisiä energiapaikkoja vai onko ne jotain astronomisia paikkoja. Ar arkeastronomiahan on semmoinen, mitä ei ole Suomessa hirveästi harjoitettu Eli arkeoastronomia tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kun me ollaan löydetty täältä jätinkirkkoja ja tutkittu jätinkirkkoja, niin ne on lähinnä astro, as, äh, tuota, arkeologien tekemiä ne tutkimukset. Ja sitten taas arkeoastronomia on huomannut, että hei, nämähän onkin suunnattu auringon äh, tuota, kierron, vuoden kierron mukaisesti, eli ne on tämmöisiä aurinkokalentereita. Ja, ja sitten siellä on paljon kaikkea semmoista, mistä, me, mistä, meillä ei ole tietoa. Se voi olla myös tietoa, mitä ei enää voida jälkeenpäin palauttaakaan, koska siihen liittyy kaikki nämä Göbeklitepet ja Keopsin pyramidit ja muut, jotka on myös linjattu tähtien ja erilaisten tällaisten juttujen mukaan, niin me ei niin tarkkaan tietä. Mutta tuota, niin, niin se, se pointti oli siis siinä, että, tässä on nyt, meillä alkaa olla tuhat vuotta enemmän ja vähemmän sitä kulttuurin tuhoamista taustalla. Ja edelleen me nähdään tämä, jos me puhutaan vaikka tästä luonnonlääkinnästä, niin me nähdään edelleen, mä, mä kun olen ollut ravintolisien kanssa työskennellyt monta vuotta ja luonnonmukaisen terveyden parissa, niin siellä virallisen lääketieteen puolella on tällaisia tahoja, jotka jatkuvasti hyökkää luonnonlääkintää vastaan ja myös ihan kirjaimellisesti ja hävyttömästi valehtelee julkisessa mediassa vaikkapa ravintolisien haittavaikutuksesta keksittyjä juttuja, joita sitten me niin kuin, eri yhdistyksissä esimerkiksi niin kuin jäljitetään, että okei, okay, löytyykö tämmöinen henkilö jostain, jolla on tullut vaikka joku maksa-sairaus jonkun ravintolisää? käytön jälkeen, niin sitten on, on yleensä aina, että semmoista henkilöä ja semmoista tapausta ei edes löydy, eli ne oli omasta päästä keksittyjä juttuja, tai sitten kyseessä voi olla usein vaikka tämmöinen, että on joku laiton ravintolisä, johon on laitettu vaikka jotain, en tiedä mitä lääkeaineita, mutta siis voi olla vaikka kehorakentajien jotain sellaisia, mihin on laitettu sitten jotain laittomia synteettisiä aineita ja sitten ne vetää niitä kaksin käsiä, niillä menee maksa ja siitä uutisoidaan ravintolisää aiheutti maksasairauden, mutta Tämä on samaa tavallaan tämmöinen, mitä voi, jos ajattelee sen noita vainona. Eli ajatella, että meidän kansanperinne on tämmöistä luonnon öö, Terveysperinnettä, luonnonmukaista, omavaraista elämää, missä, missä meillä on semmoinen tietty, tietty tietotaito elää luonnon kanssa ja hankkia sieltä terveys, hankkia sieltä elantoja näin, näin päin pois. Niin tuota se on, se on niin kuin noituutta, näin, näin kärjistetysti sanoen. Se on niin kuin noituutta, joka pitää kitkeä pois. Tilalle pitää tuoda lääketiede ja isot marketit ja keskittää se valta sinne ylikansallisille korporaatioille ja näin päin pois. Tämä on se sota, jota me käydään. Tosi, tosi, tosi mielenkiintoisia aiheita ja se tosissaan, on hauska, mitä puhuit noista ravintolisista, niin nehän aina tuhoaa ihmisen maksan ja kuormittaa munuaisia. Ja se on kyllä mielenkiintoista oikeasti, jos sitä katsoo sillä tavalla avoimin mielin sitä uutisointia, eli lääkeaineiden haittavaikutuksista harvemmin puhutaan, tai aina painotetaan, että ne on hyvin harvinaisia, niitä voi tulla joillekin, mutta sitten niin tuntuu, että D-vitamiini on vaikka sellainen, että kun sä otat sitä 10 suihkausta 100 mikrogrammasta päivässä, niin hyvä, ettei sulla posahda sisäelimet rikki, se on sitä luokkaa se niin uutisointi. Ja sitten kun asioihin perehtyy, niin se on aika hullun kurinenkin se näkemys, että tällaista ihan totuutena esitetään. Mä voin kertoa tästä siis semmoisen, että mä itse siis tuota, kerroin sairaanhoitajalle, että paljonko mä nautin D-vitamiinia läpi vuoden, niin hän suorastaan säikähti ja määräsi mulle verikokeet, että täytyy katsoa, että mikä sulla on tilanne, että onko sulla myrkytystasot. No ei ollut, mulla oli ihan normaalit D-vitamiinit, mutta kun se suositus on se 10-20 mikrogrammaa päivässä, niin sitten ihmiset ihan oikeasti ajattelevat, että sulla voi olla niin kuin myrkytystila päällä. Ja jos ajattelee vaikka kesällä, että me ollaan paljalla iholla tuolla auringon valossa, niin mitä siinä tulee siis tuhansia tai kymmeniä tuhansia mikrogrammaa. Ja se on ihan valtava määrä, mikä me saadaan siinä, vaikka, vaikka tuota D-vitamiinia. Ja tota, mitä sä niin kun Ajattelet tästä, kun sä sanoit juuri tuossa noista noita vainoista ja siihen haluan tarttua, niin eikö noidiksi on myös mielletty niin kuin näitä ihmisiä, jotka on ymmärtänyt tätä yrttilääkintää, on osannut valmistaa rohtoja, eikö he on myös joutuneet tavallaan sen vainon kohteeksi ja Mä oon käsittänyt sillä tavalla, että meillä täällä Suomessa on hyvin paljon sitä meidän niin kuin yrttitietoutta, niin sitä on hävitetty tässä viimeisen tuhannen vuoden aikana, niin kuin sanoit, mutta sä oot ilmeisesti löytänyt tuolta niin kuin ayurvediseltä puolelta ja tuolta intialaisesta perinteestä semmoisia täydentäviä palapelin palasia tähän. Haluatko kertoa tästä jotain lisää tai kommentoida tota mun D-vitamiinijuttua? Joo, no siihen D-vitamiinin mä en nyt ota kantaa. Hyvä, hyvä kun nostit sen esille, mutta tää, tää, tota, mä lähden tästä noita-asiasta ja tästä, tästä liikenteeseen. Niin, tota, noitahan on suomalais-ukrilainen vanha sana. Tai mä en ole varma, mä en ole kielitieteellisesti aina pätevä näissä mun, tota, termeissä, mutta Itämeren suomalais, suomalaiset tai suomalais kielet tuntee, Noita sanan. Ja se tarkoittaa kaikissa kielissä tietäjää, shamaania. Eli se on meidän oma alkuperäinen kunniasana. Mutta se on mustamaalattu yhtenä niin monien arvokkaiden voimasanojen joukossa. Eli noidasta on tehty tämmöinen pimeän jonkun saatanan palvonnan tai muun harjoittaja. Ja, ja siitä on tehty naurettava. Eli no, noidista on tietenkin tehty kaikkia typeriä lastensarjoja. Ja mä en halua vähätellä lastensarjoja, mutta niiden kautta kuitenkin on pystytty väheksymään ja tekemään naurettavaksi sellaiset asiat, jotka on ollut meillä niitä kaikkein arvokkaimpia asioita. Se on vähän samanlaisia vaikka kuin ukko ja akka. Nykyään ei saa sanoa ketään akaksi. Mutta akka on voimasana, se on suurinta kunnioitusta osoittavaa sanaa Ja akkaan arvo täytyy ansaita. En tiedä, millä tavalla se on käytännössä mennyt. Ja, ja samoin ukko. Ukko on siis ukko ylijumala. Jos jostakin ihmisestä on käytetty termiä ukko, niin se on silloin niinku todella korkea arvoinen henkilö siinä yhteisössä. Sama, samalla tavalla äijä. Ja, ja tuota, vaikka termi hiisi, niin jo me, jos me katsotaan, mä uskon, että Wikipediassakin, niin hiisi tarkoittaa jonkinlaista tämmöistä niin kuin pahaa entiteettiä, jotain tämmöistä pirun kaltaista. Mutta todellisuudessahan hiisi oli ennen kristillistä mustamaalaamista, niin hiisi oli pyhä paikka, pyhä lehto, pyhä paikka metsässä. Eli meillä ei ollut kirkkoja. Vaan meidän katedraali oli, oli joku kaunis lehto metsässä, jossa koettiin pyhyyttä, yhteyttä luontoon, siellä hiljennyttiin. Se oli paikka, johon ei menty metelöimään ja pelleilemään, vaan sinne mentiin kunnioittain esivanhempien henkiä ja luonnonhenkiä ja taivaan Jumalia niin kuin tapaamaan. Niin se mitä meille on kaikissa melkein kaikilla osa-alueilla, mitä meidän viisausperinteeseen ja kulttuuriperinteeseen kuuluu, niin niitä on pyritty jollain tavalla joko mustamaalaamaan ne tämmöiseksi saatananpalvonta-asioiksi tai sitten tekemään lapsellisiksi lasten tällaisiksi joksikin, niin kuin, että ne on vaan lasten juttuja tai ne on jotain akkojen juttuja ja tämmöistä näin. Ja me ollaan menetetty tosiaan siinä aika älyttömän paljon, että tuota, ää, sä puhuit tuosta ajurveedasta, ja mä voisin siihenkin jossain kohtaa haluta mennä, mutta mä oikeastaan haluaisin tuoda tällaisen tarinan myös. Mä tykkään aina vähän erilaisten tarinoiden kautta. Se kuuluu myös meidän perinne, kun on tarina perineelle. Tarinoiden kautta välitetään jotain semmoisia niin yleisempiäkin periaatteita. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, miten miten meillä on aika paljon käynyt ja miten väistämättä toisaalta niin suullisen perinteen ja kirjallisen perinteen yhteen kohtaamisessa tapahtuu. Eli jos me tutkitaan vanhoja vaikka luostareiden reseptikirjoja, niin ensinnäkin niitä luostareiden reseptikirjoja yrttireseptikirjoja tutkii tietenkin akateemiset tutkijat, joilla on se oma lähtökohta tutkia sitä asiaa ne kirjoittavat sitten siitä tutkimuksen tällä tavalla, että joo, että siellä oli tämmöisiä, tämmöisiä reseptejä, ja näistä resepteistä 50 tai mitä ikinä prosenttia, 70-80 prosenttia, niin löytyy, pystyttiin jäljittämään tällaiseen kirjaan, ja tällaiseen tali- kirja oli kirjoitettu Ruotsissa 100 vuotta aikaisemmin, ja tuo kirja oli kirjoitettu 500 vuotta aikaisemmin Euroopassa, ja näin päin pois. Eli yrtilääkintä taito on tullut Suomeen tämmöistä reittiä pitkin. Ja sitten nämä luostareissa toimineet kirkomiehet on sitten ylläpitäneet sitä. Ja sitten siellä kuitenkin saatetaan todeta, että joukossa on myös 50 prosenttia tai mitä tahansa, että siellä oli tämmöisiä yrttireseptejä, joiden esittäjistä ei ole tietoa. Ne oli anonyymejä reseptejä. No mistä ne reseptit tuli? No ne tuli kansanparista. Ne tuli tietäjiltä ja noidilta, ne reseptit. Mutta kun on suullinen perinne, niin siitä ei jää mitään todistusta. Se kirjallinen perinne tietenkin jättää jälkensä. Se kirjallinen perinne voi esittää asiat haluamallaan tavalla, ja sitten kun me katsotaan jälkeenpäin, samalla kun me katsotaan jälkeenpäin Novgorodin kronikkaa tai muuta, niin siellä tulee se käsitys, että me oltiin typeriä saatananpalvojia, ja sitten... Uliat Novgorodin kristityt toi meille sitten sivistystä tänne ja vähän piti päätä leikata irti niiltä ko kovaa ko päisimmiltä, joille ei oikein se sivistys tahtonut mennä niin läpi. Mutta tosiaan oikeastaan, no jos mä nyt vielä hyppään tästä vähän siihen ajurveera asiaa hetkeksi, niin kun meillä on tuolla Intiassa säilynyt niin upea tämmöinen viisausperinne ja luonnontiede, joka on vielä maailman vanhimpia, ellei vanhin, mutta se on uskomattoman hienostunut ja, ja niin kuin, systemaattinen, eheä järjestelmä, niin kun sellaista opiskelee, niin saa aika paljon syitä kyseenalaistaa nämä käsitykset tämmöisestä vaikka sanotaan suomalaisen kulttuurin alkukantaisuudesta. Että jos mä... Tuota, opiskelen sitä Intian perinnettä ja sitten mä vertaan. Mä katson, että mitä siellä kerrotaan luonnonlääkinnästä. Ja sitten mä katson, että mitä meidän kansanperinteessä kerrotaan luonnonlääkinnästä tai niistä periaatteista, jotka on nähty ohjaavan, ohjaavan luontoa ja ohjaavan sairastumista ja tervehtymistä ja kaikkea tällaista näin. Ne on hyvin lähellä toisiaan. Ainoa ero tavallaan on se, Akateemikoiden tulkinta ja sitten esimerkiksi minun tulkinta. Koska akateemikothan ei vaivaudu opiskelemaan oikeasti näitä muita viisausperinteitä. Se on, mä en halua vähätellä akateemikoiden työtä, koska hän tekee erittäin arvokasta ja tärkeää työtä omalla tavallaan myös perinteen säilyttäjänä mutta meidän pitää ymmärtää se, että ne akateemikot ei mene Suomen ajurvedan instituuttiin kolmeksi vuodeksi opiskelemaan ajurvedaa ja maksa siitä 10 000 euroa tai jotain muuta vastaavaa, että ne saisi oikeasti mennä sisälle sellaiseen johonkin vastaavaan perinteeseen. Ne ei myöskään opiskele kiinalaista lääketiedettä eikä tiipetin lääketiedettä eikä muita tällaisia muinaisia luonnonlääkintäjärjestelmiä, joissa se tieto on vielä oikeasti säilynyt. Ne ainoastaan opiskelee sitä länsimaista maailmankuvaa, akateemista maailmankuvaa, ja he siitä lähtökohdasta käsin sitten katsoo näitä todisteita tai muita, ja tekevät omia analyysejään. Ja tämä on just, vaikka tämä on tärkeää työtä, niin se on äh, tuhoavaa työtä ja juurettomuutta aiheuttavaa työtä, jos me itse ei ylläpidetä, sitä sisäistä tietoa. Nythän, nythän me tullaankin jo Antti tähän esoterian ja eksoterian rajapinnalle. Eli nyt se tieto, mitä vaikka mulla on ja mitä Intia on säilyttänyt, niin se on esoteerista tietoa muinaisesta luonnon filosofiasta ja luonnontieteestä ja elämäntieteestä ja tällaisesta. Ja se akateeminen maailma taas ylläpitää sitä eksoteerista tietoa. Joo, tosi, tosi mielenkiintoista. Mennään tuohon esoteriaan ja eksoteriaan ja ylipäätään tuohon niin kuin tietoon, salattuun tietoon ja julkiseen tietoon. Mutta mä jäin tuossa niin pohtimaan, että kun sanoit, että siinä on niin paljon yhteistä sitten, tai sitä niin kuin, siellä niin ajervedisellä puolella on säilynyt, mitä sä veikkaat? Onko nämä muinaiset kulttuurit, onko siellä ollut jotain ikitietoa, onko ne ollut tekemisissä keskenään? Miten ne voi niin kun, löytyä niin kun, samoja asioita niin monesta niin kuin erilaisesta eri maailmaa, eri puolilla maailmaa olevasta viisausperinteestä? Tällainen välikysymys tähän. Onko sulla tähän jotain näkemystä, että onko nämä jopa ollut nämä kulttuurit jollain tavalla tekemisissä keskenään mahdollisesti? Joo, no tämä on erittäin looginen kysymys ja, ja tuota, yksi kiinnostavimpia ja Mä sanoisin, että tähän on muutamia vastauksia ainakin. Ja ne ei ole toisiaan poissulkevia ne vastaukset. Ne voi olla yhtä aikaa totta. Mutta yksi tarina, joka löytyy esimerkiksi Euroopan viisausperinteistä ja Intian viisausperinteistä. Ja sitten se löytyy myös ilmeisesti vähän muistakin paikoista. Mä oon kerran kirjoittanut semmoisen blogitekstin, mihin mä keräsin niitä, niitä tuota, eri kansoja, ja myy joilla on semmoinen myytti. Semmoinen mytologia, että täällä oli muinainen sivistys joskus kauan aikaa sitten. Ja sitten tapahtui jotakin. Mä itse oletan, että se on voinut olla kometan isku, tai se on voinut olla aurinkopurkaus, tai se on voinut olla molemmat. Ää, tästä. On myös tieteellistä tutkimusta nykyään jo aika paljon. Se on toki kiisteltyä, mutta että Pohjois-Amerikan mantereelle esimerkiksi olisi iskeytynyt valtava kometta, joka olisi sulattanut noin 12 000 vuotta sitten valtavan osan siitä jäämassasta, mikä siellä oli silloin. Ja omalla tavallaan se pysäytti jääkauden. Se lopetti jääkauden. Ja siitä se tuli nämä sulamisvesipulssit, ne löytyy muuten myös Wikipediasta, en tiedä löytyykö suomen kielellä. tästäkin olen kirjoittanut artikkelin mun blogiin, niin tuota, ne sulamisvedet aiheutti valtavat hyökyaallot ja ra ne raivokkaasti pyyhki sitten tämän muinaisen sivilisaation täältä, täältä tuota pois ja meille jäi vaan tämmöisiä kummallisia asioita kuin Keopsin pyramiidi, pääsiäissaarten moaipatsaat ja muurit ja, ja, kaiken maailman muut pyramidit ja kummalliset äh, tuota, megaliittikivirakennelmat, joita edes nykypäivän arkkitehit, kivehakkaajat, talonrakentajat ja muut tämmöiset, ei pysty kuvaa ihmettelemään, että miten helvetissä nämä on rakennettu. Niin tuota, tämä tarina kertoo, yksi tarina kertoo siis, että sieltä sitten selvisi osa jonkinlainen osa tällaista, tällaista niin kuin, en mä tiedä, tietäjiä, viisaita, jotka sitten levittäytyi ympäri maailman eri paikkoihin tosiaan, Sie siellä sitten myös ehkä rakennettiin eri aikoina sitten näitä pyramideja, osa oli ehkä jo olemassa ja osa rakennettiin tämän kataklysmin jälkeen, ja sitten sieltä tuota, muodostui sitten näitä veedinen viisausperinne, Sinne Intiaan ja sitten Egyptin viisausperinne sinne ja sitten osa tuolla Etelä-Amerikassa ja muuta vastaavaa, että sieltä kautta olisi niin kuin säilynyt tänne päiviin asti. Niin tämä on niin kuin yksi näkemys. Ja mä haluan vielä sanoa yhden toisenkin näkemyksen. Se on yksinkertaisesti se, että tämä perustuu totuuteen. Tämä perustuu siihen, miten maailma toimii. Tämä perustuu todellisuuteen ja ihmiset löytää sen, koska ihmiset ei elä pelkästään täällä. Ihmisillä ei ole pelkästään harhakuvitelmia asioista, vaan ihmisillä on ihan oikeasti ne oppii niin kuin katsomaan, että hei, tämä maailma toimii tällä ja ruoasulatus toimii tolla ja I ihmisen kannattaa elää tällä tavalla ja tolla tavalla ja tuli polttaa. Uskoit sä ihan mitä tahansa, puhuit sä mitä kieltä tahansa, oli sun uskonto mikä tahansa, jos sä työnnät sormen tuleen, niin sormi palaa. Ja jos sä laitat Tuota noin, niin vaatteet veteen, niin ne kastuu. Vesi kastelee, tuli polttaa, maa on kiinteää ja näin päin pois. Niin Tämä on osaselitys niinku osa, osa selitys sille. Joo, ja toihan on aika mielenkiintoinen, että tuommoinen myytti niin sehän löytyy melkein kaikista maailman uskonnoista ja perinnetiedoista, eli tämmöinen suuri vedenpaisumus, joka on synnyttänyt uuden maailman ja vanha on pyyhkiytynyt pois, niin jotenkin mä ajattelen niin itse aina, että näillä tarinoilla, niillä on jotkut juuret, ne tulee jostain, ne on kulkenut sukupolvesta toiseen kertomuksina, ehkä myös siksi, että me ei unohdetta sitä meidän historiaa. Mutta tästä päästäänkin tänne niin kuin ehkä tähän veljeskuntaosastoon ja esoterian maailmaan. Nämä kuluneet vuodethan tässä maailmassa on saanut tosi monet ihmiset kiinnostumaan erilaisista veljeskunnista ja salaseuroista ja monesti näkemys on myös se, että ne on ykselitteisen pahoja eli ne on esimerkiksi pimittäneet meiltä tämän historian ja sen jälkeen kun meillä ei ole historian eikä juurien kokemusta, niin silloinhan ihmisiä on paljon helpompi myös hallita. Ja sen mä näen tämän Suomen kansan kohdalla hyvin pitkälti tapahtuneen, että meillä on se juurettomuuden kokemus, joka aiheuttaa sen huonon itsetunnon. Ja silloin kun meillä ei ole ymmärrystä siitä, mistä me tullaan tai ketä me ollaan, niin silloin ihminen on semmoisessa hämmennyksen tilassa, jolloin hän on valmis ottamaan jonkun tiedon vastaan, että hän saa jotenkin ymmärrettävän maailmankuvan ja niin kuin jonkinlaiset myös identiteetin rakenteet. Mutta tämä on tosi laaja aihe, jos ruvetaan kansallisesta identiteetistä puhumaan. Mutta mennään tonne niin veljeskuntien maailmaan. Näetkö, että tämä on ollut semmoinen esimerkiksi tämä suomalaisen historian pois pyyhkiminen? Onko siinä tämmöinen esoteerinen, sanotaanko, että jotenkin Vatikaanin veljeskunta, joka sitä on toteuttanut täällä? Ja mitä sä näet niin kuin ylipäätään nämä niin kuin erilaiset veljeskunnat ja salaseurat ja niiden historia? Onko ne yksilitteisen pahoja vai onko siellä myös sitä niin, kuin, niin sanottua viisausperinnettä eksynyt sinne, joka on esimerkiksi salattu tämmöisen seuran sisälle, että se ei pääsisi katoamaan? Joo, jälleen mahtavan laaja ihana kysymys. Tuota... Voisi lähteä liikkeelle ensin vaikka siitä, että silloin kun mä olin siellä Kultaleimalla, mistä puhuttiin alussa, että elin sitä nuoruutta siellä, niin sehän oli tosiaan tämmöinen ja on tämmöinen niin veljeskunta, mutta ei meillä ole niin kuin mitään tarkoitusta ottaa siihen uusia ihmisiä, vaan sen takia, että ne vaan haluaa tietää, mistä me puhutaan. Se on meidän kaveriporukka. Jokaisella ihmisellä on jonkinlainen sisäpiiri esimerkiksi oma perhe ja oma suku. Ja sanotaan vaikka, että jouluna, kun ihmiset istuu siellä omassa sisäpiirissä oman perheensä kanssa tuota, joulupöydän ääressä, niin se on pyhä hetki ja ei ketään kiinnosta se, että haluaako joku tietää, mistä siellä puhutaan. Sinne pääsee vaan, kun ansaitsee sen kunnioituksen ja arvostuksen ja luottamuksen ja pääsee osaksi sitä yhteisöä. Ja tämmöistä on Ihmiskunnan historia aivan täynnä. Se on niin luon, luonnollista kuin, kuin olla ja voi. Se on yhtä luonnollinen osa ihmisyyttä, melkein, melkeinpä kuin hengittäminen tai joku muu vastaava. Eli erilaiset sosiaaliset rakenteet. Mä sanoisin, että se on aika pitkälti kristillistä propagandaa itse asiassa, että näitä erilaisia tällaisia seuroja mustamaalataan, koska kaikilla on ollut niin kuin aivan ymmärrettävistä syistä omat salaisuutensa. Siis edelleenkin meillä on vaikkapa omilla perheillä ja suvuilla ja kaveripiireillä on omat salaisuudet. Jos mä vaikka kerron sulle Antti mun herkimmät pelot jonain päivänä, kun me tuota noin, niin ei olla tämmöisessä lähetyksessä, niin mä pyydän sitten sulta, että ethän kerro tätä kenellekään, että tämä on mulle herkkä asia, mä en halua, että tätä kerrotaan kenellekään. Ja sitten meille muodostuu tämmöinen luottamussuhde. Mutta kirkollehan se ei niin kuin passannut, koska kirkko näki kaikkialla salajuonittelua kirkkoa vastaan ja, ja saatanan palvontaa ja muuta tällaista näin. Ja tietenkin se oli omalla osallaan suomalaisilta myös ansaittua, että esimerkiksi näistä paavin kirjeistä käy ilmi tämä juuri, että kun kirkonmiehet tuli paikalle, niin suomalaiset näytteli, että joo, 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 kyllä, me ollaan kristiuskossa, kyllä, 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 ei me enää niitä meidän muinaisia Jumalia täällä niin kuin palvota. Mutta sitten kun kirkonmiehet lähti pois, niin me jatkettiinkin ja me tehtiinkin pilkkaa niistä kirkonmiehistä. Eli meillä oli tavallaan oma, oma tällaiset niin kuin tavat tosi, tosi, tosi pitkään, ne oli tosi, tosi vaikea saada meistä pois. Ja kirkko on ollut kovin taho levittämään tämmöistä niin kuin mustaa mainetta erilaisten, että ihmiset eivät saa kokoontua keskenään ja niillä ei saa olla omia asioita, koska se on kuitenkin jotain, mikä on kirkkoa vastaan. Ja jos me ajatellaan vaikka tätä, tätä tuota korona-aikaa, mä muistan, kun ne ensimmäiset rajoitukset tuli, niin me heti, heti tahalleen, tämä voi olla jonkun mielestä vähän vähän pöliää, mutta tuota, sanon silti, kerron silti, että me heti tahalle kutsuttiin tämmöisiä somevaikuttajia paikalle sellaiseen tiettyyn paikkaan. Pidettiin, kutsuttiin sinne enemmän porukkaa kuin olisi saanut kutsua. Me haluttiin rikkoa sitä sääntöä. Me haluttiin itse asiassa demonstroida, miten salaseura voi syntyä. Miten jonkinlainen sisäpiiri voi syntyä. Ja siellä mä pidin luennon, noin vähän yli kymmenelle hengelle, ja me piettiin niitä pari näitä tämmöisiä kokoontumisia. Mä pidin luennon dynastioista, ja, eli hallitsijasukujen sala, salaseura tämmöisestä niin kuin toiminnasta historian saatossa, ja miten Eurooppaa on dynastiat hallinneet. Mutta tuota, pointti on siis se, että ä, tällaisia veljeskuntia, sisarkuntia ja muita on ollut kivikaudelta saakka, ja esimerkiksi soturit on perustaneet omiaan, sitten metsästäjät on perustaneet omiaan ja erilaiset ammattikunnat on perustaneet omiaan. Ja, ja tuota, vaikkapa Sepäl, Sepillä, niin Sepillä oli semmoinen, että kun ne kehittivät ensin omassa sukuperinteessään tämmöiset poikkeukselliset taidot tehdä vaikka miekkoja, koska miekan suhteen sä et voi juksata. Jos miekka katkeaa taistelussa, niin siinä se, niin kun, se todellinen Sepän ää, taito ja seppäsuvun kunnia punnitaan siinä, että kestääkö se miekka vai ei. Ja kun sä opit kerran tekemään esimerkiksi viikinkin aikana, niin meillähän oli siis nämä Ulfbert miekat, joita viikingit on käyttänyt, niin nehän, niitähän on kerrottu, että ne on ollut 800 vuotta aikaansa edellä, koska se teräs oli niin laatusta. Ja tätä tietoa ei haluttu tietenkään antaa kaikille, vaan sun täytyi ansaita oma paikka, sun täytyy aloittaa oppilaana, sitten sun piti edetä kisälliksi ja kisällistä piti edetä mestariksi. Ja sitten kun sä oot mestari, niin sä voit perustaa oman sepänpajan ja ottaa sinne omia opiskelijoita, jotka voi sitten taas tulla kisälliksi ja sitten mestariksi. Ja tämä on keskiaikaisten kiltojen perusta. Ja tämä on myös vapaamuurareidenkin perusta. Eli vapaamuurarit on lähtenyt ihan samasta ja niillä on edelleen tämä asteenjärjestelmä siellä. Ja sitten tietenkin nyt kun me yhdistetään tässä kaksi tarinaa ja kaksi erilaista tämmöistä salaseura-ideaa. Idea, Eli toinen on nämä sukuseurat. Ja sitten toinen on nämä, joihin voi tavallaan päästä kuka tahansa ahkeruudella tai sinnikkyydellä tai jollain muulla päämäärätietoisuudella tai suhteella tai jollain muulla vastaavilla. Nämähän nämä ensinnä, nämä siis jos vielä otetaan hetki näistä suku, suku, tuota, seuroista, niin on. esim esimerkiksi jutellut sellaisen ihmisen kanssa, suomalaisen ihmisen kanssa, joka kertoi, että heidän suku oli mukana käännyttämässä Suomea ja suomalaisia kristiuskoon silloin joskus tuhat vuotta sitten, ja heidän suku on säilyttänyt tätä perimätietoa. Ja heidän perimätiedon mukaan heidän suku on raamatun kuninkaista periytyvä hallitsijasuku. Ja he on olleet Euroopassa hallinnassa satoja vuosia. Ja he on olleet tuota naimassa muita hallitsijasukuja. Eli aluksi nämä tällaiset hallintaa ylläpitävät seurat perustu siihen verenperintöön. Jotkut sanotaan merovingit tai jotkut on ilmeisesti puhuneet siitä, että heillä on Jeesuksen verta ja Maria Magdalenan verta ja näin päin pois. Ja ja tämä on tosiaan, kuka vaan kirjoittakaa Googleen dynastia tai hallitsija suku, niin se on ihan, tämä on täyttä faktaa. Mutta sitten kun meillä alkoi tulla tämä, mä en ole varma, että menikö se näin, mutta mä uskon, että se on voinut mennä näin. Et sitten tavallaan nämä vapaamuurarit ja muut tällaiset, joissa sitten se ei ollut vere, verestä kiinni, vaan siellä kaikki eri yhteiskuntaluokat pystyivät menemään. Vapaamuurarithan muodostui siis tavallaan sillä ainakin sen virallisen tarinan mukaan, että tuota, enää näitä tämmöisiä kivikirkkoja ja muita katedraaleja ei rakennettu, jolloin niistä muurareista tuli aatteellisia vapaamuurareita. Eli ne ei tehneet, ne pysty olemaan mistä ammatista tahansa, mistä suvusta tahansa, mistä yhteiskuntaluokasta tahansa. Ne meni opiskelemaan sinne inhimillisiä taitoja, jossa tätä katedraalin rakentamista käytettiin elämän symbolina. Eli elämän rakentaminen on mukaan katedraalin rakentamista. Ja siinä tuli sitten se, että näillä alkoi olla aika paljon valtaa, koska siellä oli eri ammattikunnista verkostuneena ihmiset keskenään. Ja sen ansiosta mä itse uskon, että itse asiassa syrjäytettiin näiden dynastioiden valta. Eli kuningaskunnat romutettiin ja pystyttiin perustamaan demokratioita. Koska Ranska ja USAkinhan, niin siellähän on perustuslaissa tuota, nimenomaan vapaamuurareita. Eli mä näen, että se oli, siinä oli paljon hyvää, mä en tiedä mitä kaikkea muuta siinä on, mutta siinä oli paljon hyvää, koska vihdoin pystyttiin suistamaan nämä hallitsijasuvut pois vallasta. Ja tavallaan kellä tahansa edelleenkin, tämä, niin kuin mä sanoisin, että ihmiset on vähän naiveja siinä, että meillä on tavallaan, kun sä tiedät teatteritaiteilijana, että sulla on se, mikä näkyy sinne esiripun tällä puolella näyttämöllä ja sitten sulla on se, mikä on siellä kulissien takana. Niin maailma on ollut jo satoja, satoja, ellei tuhansia vuosia sellaista, että kulissien takana eletään ihan yhtä isoa elämää kuin kulissien tällä puolella. Ja siellä ihmiset haluaa verkostoitua erilaisista syistä. Jotkut haluaa saada paremman ammatin itselleen ja jotkut haluaa saada jotain muuta ja ne haluaa tutustua tuohon ja tähän ja näin. Ja ja tuota, siinä on hyvät ja huonot puolet, mutta huono, huono puoli on aina se, jos ihmiset ei tajua, että tällä tavalla maailma toimii. Ja, ja tuota noin niin, mutta ei se ole yksiselitteisesti hyvä tai huono asia, se on vain asia. Mä sanoisin, että se, että me jaetaan, niin kuin, että on hyvät ja pahat, niin se on aivan liian yksulotteinen kahtiajako. Todellisuus on paljon monimutkaisempi. On niitä ideologioita ja yhteiskunnallisia päämääriä, joita eri tahot ajaa tai ei aja, niin niitä on loputtoman monta. Ja esimerkiksi silloin, kun mä kuuntelin Benjamin Fulfordia, mä en tiedä, onko Benjamin Fulfordi enää, onko se järjissään tai onko se uskottava tai onko se tieto lähde enää millekään, mutta siitä on jo monta vuotta, kun mä kuuntelin Benjamin Fulfordia ja silloin se oli kovimpia tiedonantajia, niin tuota, se puhuu muistaakseni jossain kohtaa niin kuin kymmenistä erilaisista organisaatioista, veljeskunnista ja muista vastaavista, joita ei ole helppo sanoa mitään niin hyväksi eikä mitään huonoksi, vaan niillä on kaikilla erilaiset intressit, mitä ne ajaa tähän maailmaan. Ja silloin kun mä sen asian tajusin, niin mä tajusin myös tämän koko sirkuksen sillä tasolla, että mä niin päätin että mä lähden, oikeastaan se ei ollut tietoinen, tietoinen, päätös oli se, että mä en enää jaksa tätä, mä en jaksa tutkia tätä asiaa, koska tämä on liian monimutkainen. Mä en jaksa tutkia tätä, antaa olla. Ja silloin itse asiassa niin mun tie niin kuin mystikoksi alkoi syventyä. Eli mä aloin kulkea enemmän henkistä polkua ja mua alkoi kiinnostaa vähemmän ja vähemmän politiikka. Ja niin kuin mä aloin kokea enemmän, että asiat menee niin kuin menee, mutta mä haluan kehittää itseäni. Ja sano sääkin välillä, mä pidän niin älyttömän pitkiä puheenvuoroja tässä. Musta on ihastuttava kuunnella sun ajatuksen juoksua. Ja mä en viti keskeyttää, koska tuota, siellä tulee niin paljon hyviä ajatuksia. Siis mulla on ehtinyt niin kuin miljoona ajatusta pyörähtää tässä päässä. Tajusin sen, että mähän olen useamman... Tavallaan veljeskunnan jäsen ollut esimerkiksi ammattini kautta. Mä oon ollut kisälli, jolla on mestari-opettaja, eli professori vaikka teatterikorkeakoulussa. Ja siinä muodostuu tietynlainen sisäpiiri, jolla on tietty. Kisälleille siirtyy se mestarin tietous. Ja se ei kuulu tavallaan ulkopuolisille siinä. Että mä rupesin pohtimaan koko tätä niin kuin. Äh, tätä niin veljeskunta-käsitettä tuossa myös. Ja omalla tavallaanhan niin kuin tuo korona-aika myös, kun se toi ihmisiä yhteen, se loi tällaisia pien-salaseuroja. Meillä oli ihan vastaava, että kokonnuttiin tuossa ihmisten kanssa ja tavallaan pohdittiin samanhenkisten ihmisten kanssa sitä, että mihin tämä voi johtaa, pitäisikö tässä jollakin tavalla toimia tai varautua. Ja mä muistan, että yksi mies sanoi, että tähän muistuttaa... Ihan niin kuin alkuseurakuntaa, että me ollaan täällä niin kuin salaa täällä tupa-illoissa, yli kymmenen henkeä istutaan ja puhutaan asioita ja jaetaan ajatuksia ja sielua toisillemme, niin siinä oli jotain todella kaunista siinä syksyssä 2021 muun muassa, kun se toi tavallaan ihmisiä silleen perusasioiden äärelle ja kaikki salajuhlat ja salapikkujoulut, kun oli tämmöisiä kokoontumisrajoituksia, niin ihmiset tavallaan rupee sitä niin kuin keisarin valtaa sitten vastustamaan silleen omin päin. Mutta juuri mietin, kun mä oon ollut aina kauhean kiinnostunut noista niin kuin kaikenlaisista veljeskunnista ja, ja esoteerisen tiedon vartioista, ja jollakin tavalla mä itse juuri hyvin samalla tavalla kuin sinä, että se, että me ajatellaan näitä seuroja hyvänä tai pahana, niin se on liian mustavalkoinen jako. Että siellä on kaikenlaista tiedon vartiointia ja se, että meillä on sitä esoteerista tietoa, joka on myös pyritty piilottamaan siksi, että se saadaan säilytettyä. Ja ehkä siksi, että se tieto on myös sellaista, johon pitää vihkiytyä sisälle, eli sitä ei voida vaan niin kuin antaa kaikille. Koska se tieto on vaikka sellaista, että se vaatii ymmärrystä ja se vaatii mahdollisesti viisautta, että sitä voi käyttää. Tuota, Mihin hän tästä oikeasti niin kuin menisi näiden veljeskuntien suhteen? Mä, mä voisin tuosta sanoa yhden, yhden jutun. Sano ihmeessä. Tuo, joo, siis toi esimerkkinä vaikka, että jos sä opi, opiskelet lääketieteellisessä, niin sun täytyy valmistua, sun täytyy käydä koko koulun läpi, sun pitää ottaa koko tieto haltuun, niin sun tietämys testataan. Ja vasta sitten sä voit esimerkiksi hakea töihin lääkäriksi. Ja sitten sä ehkä pääset lääkäriksi töihin. Niin, öö, tuommoinen lääketieteellinen ei toimi niin, että sä vaan kävelet hermostuneena sinne ovelle ja huuat niille, että hei, salaatteko te multa täällä jotain tietoa, antakaapa mulle nyt tietoa tuota noin, niin siitä, miten immunipuolustus toimii jossain, ja sitten, että ne antaisi sulle pienen tiedon murusen, jotta sä voit sitten lähteä isottelemaan ja leveilemään sillä tiedon murusella tonne. Että no niin, nyt kuulkaa, niin hoidetaan, kaikki teidät syöpäpotilaat hoidetaan nyt tällä, tällä tuota, noin, sytostaatilla, niin ei sillä tavalla, sulla pitää olla koko tieto ja sun pitää olla vilpitön opiskelija, sä joudut menemään läpi erilaisista kokeista ja testeistä, että sä saat sen kokonaisen tiedon ja sä saat sen lääkärin tutkinnon, niin siinä on vähän samankaltaista, mä ymmärrän tämän niin ajurveedan kautta, että, että tuota, jos joku, joka ei ollenkaan oikeasti ymmärrä ajurveedaa kokonaisena maailmankuvana ja tietoperinteenä, ei tunne sen historiaa, ei tunne sen kirjo kirjoja ollenkaan tai teoksia, ei tunne sen ihmiskäsitystä ja maailmankuvaa riittävästi ja näin päin pois. Sanotaan, että se ei osaa paljon, paljon oikeastaan mitään koko aiheesta, mutta se ottaa sen termin ajurveeda ja alkaa myymään jotain omaa, omaa tuota, hammastahnaa, johon se on laittanut vähän alueveeraa tai muuta, niin se alkaa myymään sitä ajurveedisena hammastahnana ja sitten se rahastaa sillä, niin se ei ole niin kuin ihan ok. Se ei ole, ihan, se ei ole kenenkään meidän ajurveedan harjoittajien mielestä niin kuin ihan ok, se juttu. Niin mä ymmärrän tästä näkökulmasta varsin hyvin sen, että tuota, miksi yleensä kyse tai usein kyse on olemassa myös sellaisia veljeskuntia varmasti, jotka haluaa piilottaa jotain tietoa. Niin kuin vaikka just joku tämmöinen, että, että tuota, joo, meidän suku on jostain muinaisesta Egyptistä ja me ollaan jotain kuninkaita, jotka on täällä 2000 tai 4000 vuotta pyörittänyt koko koko skeidaa, niin se voi olla esimerkki semmoisesta tiedosta, joka on tämmöistä tiedon pimittämistä. Tai sitten joku, että miten ihmisiä aivopestään tai jotain muuta, niin varmasti on sellaisia, tai minkälaisia suunnitelmia, joilla on jotain pimeitä tavoitteita. Mutta on myös ihan vaan tällaisia, tällaisiakin on, että ne on avoimia kaikille, jotka haluaa, jotka viitsii mennä sinne ja alkaa opiskelemaan. Et se on ihan täysin avointa. Hy hyvä esimerkki on vaikka joku teosofinen seura tai joku ruusuristiläinen seura tai joku. Ei niillä ole mitään piilotettavaa, mutta ei ne myöskään anna sulle tiedon murusia. Sun pitää mennä opiskelemaan alusta oppilaana, sitten kisällinä ja sitten sä tulet mestariksi ja se kestää vaikka jo jonkun vuoden tai jotain, jotain muuta. Mutta se on täysin avoin. Niin ihmiset näkevät tämän tällä hetkellä liian niin kuin mustavalkoisesti, kapeasti ja su ja just se, mitä puhuttiin tuossa meidän yhdessä videopuhelussa vähän aikaa sitten, että jos tässä nyt jossain, tiedätkö, näkyy kolmio muodostuu tästä kaapista ja jostain, niin se on heti tota, vapaamuurari merkki tai se, että tehdään joku terveys, niin se onkin vapaamuurari merkki, on mennyt vähän, vähän niin kuin överiksi joillakin tämä, tämä asia. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja tuota, nyt mäkin varmaan tässä lähetän jonkun salaisen signaalin, kun mä rapsuttelen silmää, että tää on hyvin mielenkiintoista niin kun heitetty tätä vitsiä, että osa näkee tässä ajassa venäläisiä ja venäläistä vaikuttamista kaikkialla ja toiset näkee sitten taas salaseuroja ja ö, salaseurojen agentteja joka paikassa ja Kiistämättä varmasti heitäkin on olemassa. Ainahan salaseuroihin on myös kuulunut se, että lähetetään tavallaan se meidän mies sinne sisäpiiriin sisälle. Ja tuota, miten sä koet esimerkiksi toi, jos palataan tohon, mitä sä sanoit, että merovengeillä on tämä oma tietämys tämä, että jos suku tulee jostain niin kuin Egyptin ajoilta saakka ja on niin kuin hallinnut tätä maailmaa, niin... Nääksä, että tällaisia niin kun, oikeasti niin kun, ei niin hyviä salaseuroja, pidätkö sitä mahdollisena, että täällä voisi olla semmoinen niin kun, tietynlainen ö, vallankaappaus meneillään, että sieltä myös sieltä niin kun, veljeskuntien sisältä tavalla hallitaan sitä meidän maailman kuvaa jollakin tavalla, tai sitä meidän todellisuuskäsitystä, koska myös kun vaikutusvaltaiset ihmiset, liittoutuu yhteen. Välillähän salaseurat on salaisempia ja välillä ne on julkisempia. Jos me ajatellaan vaikka jotain maailman talousfoorumia, World Economic Forum, joka niin kuin, eihän se ole mikään salaseura, se on ihan julkinen, mutta se toimii tietyllä tapaa tuollaisen veljeskunnan tavoin. Eli siellä ihmiset kokoontuu yhteen, Onko se tarkoituksellista, että asioita suunnitellaan tiettyyn suuntaan? Onko se semmoista lempeää ohjailua, että olisi hyvä vaikka tämän vihreän siirtymän nimissä toimia tällä tavalla? Ja niin se sitten, se tietyllä tavalla se sisäpiirin maailmankuva siirtyy eteenpäin ehkä niille kisälleille, niille poliitikoille, jotka vaikka istuu siellä kuuntelemassa niitä luentoja. Niin sä, että tällaiset. Salaseurat tai veljeskunnat voisivat vaikuttaa tähän maailman pyörimiseen ja toimintaan tällä hetkellä? No, ihan varmasti. Ei mulla ole siitä ollut pientä epäilystäkään siitä saakka, kun mä olen näitä asioita alkanut tutkimaan, oikeastaan alkaen VTC-iskuista. Ja nythän sitten. Muutama vuosi sitten tuli yliopistotason tutkimusta siitä, että esimerkiksi tuo VTC oli, että se, mä en muista mikä sen conclusion oli, mutta tuota, se ei ole kuitenkaan pelkästään lentokoneiden törmäyksestä tuhoutunut, vaan siinä on niin järjestetty räjähdysten kautta se, se tuota, sortuminen, jos, jos oikein muistan yhtään sitä conclusionista. Mutta joka tapauksessa tästä Suomessakin joku pikkulehti julkaisi artikkelin, mutta on tuota, niin sitä mieltä, että kyllä. Ja tietenkin sitten tämä tulee ottaa huomioon myös, että kun mulla on shamanistinen maailmankuva itsellä, niin kaikkien, kaiken tämän meidän näkyväisen todellisuuden taustalla toimii mun mielestä henkivoimat. Ja siellä on, on pimeyden voimia aina olemassa. Se on vähän sama asia kuin joku fyysikko sanoisi, että universumissa on pimeää energiaa ja pimeää ainetta. Ja se ei sieltä ole lähdössä yhtään mihinkään. Niin ihan samalla lailla on olemassa tämmöiset pimeät voimat, jotka vaikuttaa, ne potentiaalisesti vaikuttaa meihin kaikkiin. Meidän täytyy aina tehdä tietynlaista sisäistä työtä, että me pysytään kirkkaudessa ja valossa ja siinä ei ole helppo pysyä. Ja semmoiset tahot, jotka sitten ei edes yritä pysyä kirkkaudessa ja valossa ja jotka ruokkii itsessään ahneutta ja vallanhalua ja kateutta ja ties minkälaisia, en, en tiedä en tarkalleen miltä tuntuisi olla jonkun tämmöisen eliitin hahmon niin kuin nahoissa tai miltä tuntuisi olla jonkun tämmöisen pimeän eliitin jäsenenä siellä, mutta tuota, se, siellä varmasti on, on aika pimeät energiat mitkä ohjaa sitten. Että mä itse ajattelen, että ää, niin, no mä uskon esimerkiksi uudelleen syntymään. Ja, ja tuota, ää, tässä on paljon isommista asioista kyse kuin pelkästään ihmistasolla tapahtuvista asioista. Ja mun mielestä tässä on niinku, näen, että ihmiskunta on osallistunut enemmän ja vähemmän taisteluun tiedosta jo tuhansia vuosia. Tässä on kyse taistelu, tiedon taistelusta. Tässä on ollut aina kyse siitä, mikä on tietoa, mikä on valhetta, mikä on pelkkiä uskomuksia, mikä on, mikä on tuota noin niin aivopesua ja mikä ei. Että, että se, sellainen taistelu täällä on. Ja vanhimpia sanoja esimerkiksi indo kielessä on veeda, ja Veda tarkoittaa tietoa tiedettä, tietoisuutta. Ja tuota noin, niin sieltähän tämä mun perinne myös, mitä mä oon opiskellut Intian perinnettä, Vedistä perinnettä, niin sieltähän se juontaa maailman vanhimmasta indoeurooppalaisesta tekstistä Rigvedasta. Ja, ja tuota noin, niin nyt sitten kuitenkin sitä sanotaan harhaopiksi ja vaikka minkälaiseksi. Ja, ja sitten tämä länsimainen tiede pyrkii ottamaan sitten sen auktoriteettiaseman on valta määrätä, mitä totuus on. Joo, vau. Wow. Tämä kyllä oli niin hieno puheenvuoro. Mä jäin miettimään noita henkivaltoja, ylipäätään tuota shamanistista maailmankuvaa ja tuota tietämistä ja tietäjyyttä. Niin kun, ehkä puhutaan muutama sana tuosta tietäjyydestä tähän loppupuolelle. Uh, Onko sun mielestä niin onko shamaani synonyymi tietäjälle? Kulkeeko tietäjän matka, niin kuin shamanin matkaa, onko se ymmärtäjän polku. Mikä, mikä on oikeastaan tietäjä? Osaako sanoa sitä? mistä se tulee niin kuin etymologisesti? Joo, hyvä kysymys. Tuota, ähm, en voisi ottaa kantaa siihen, että toi tietäjähän on muodostunut niin kuin meidän kyläyhteisöissä, kun sitten taas niin sanottu noita tai shamaani on enemmän sitä metsästäjäkeräilijää aikaa. Eli molemmat kuuluu meidän kulttuuriin. Tosin shamaani-sana ei ole suomalais sana, että se tulee sitten niin kuin multa. Mutta noita ja tietäjä. Ja, ja tuota, tietäjä tulee sanasta tie ja tieto. Ja tietäjä tarkoittaa jotakuta, joka tuntee tien. Eli tien näyttäjä, tien osaaja. Myös niin taidon osaaja siinä mielessä, että esimerkiksi Seppä, joka tuntee tien siihen, miten jostain järvimalmista yhtäkkiä saadaan miekka, niin se on tietäjä myös. Ja sitten tietenkin, ää, niin, no siis tietäjä ja on niin kuin meidän perinteen arvokkain ehkä tämmöinen nimitys tietäjä. Ja, ja, tuota, ja, tiehän on myös samankaltainen sana kuin kiinalainen tao. Ja tao ja tie ja tarma tarkoittaa hyvin pitkälti samanlaista. Tietenkin tässä on vähän mun omaa, omaa tulkintaa kautta tämmöistä suullista perinnettä, että onko tie sanalla ollut tällainen samankaltainen merkitys kuin taolla. Mutta kyllä se siltä vähän niin kuin näyttäisi, että on. Ja sitten tietenkin täytyy muistaa, että on erikseen vielä iänikuinen tietäjä. Eli meidän kansanperinne tuntee iänikuisen tietäjän. No mikä on iänikuinen? No se on tietenkin ainakin se on jotain muuta kuin väliaikainen. Eli iänikuinen on jotain, mikä ei lopu koskaan vaan se on ajaton iätön. No, se on sama asia kuin tietoisuus, aatma, intian perinteessä. Eli iänikuinen tietäjä on itse, ihmisen itse, puhdas tietoisuus, kuolematon, syntymätön, sielu, tietoisuus, iänikuinen tietäjä. Eli se on vähän sama termi kuin putha. Niin joku, joka on oivaltanut itsensä. Joka, joku, joka on oivaltanut, että on vain puhdasta tietoisuutta, joka on väliaikaisuuden maailman tuolla puolella. Niin se on meidän perinteessä tämmöinen keskeinen konsepti. Ja tuota, nyt me ollaan perustamassa tietä ja maailmakurssia. Tai itse asiassa, kun tämä podcasti tulee ulos, niin tietä ja maailma on ikitietoakatemiassa jo pyörimässä. Eli nyt olisi hyvä aika kertoa siitäkin vähän vai mitä? Todellakin ihmeessä. Ke, kerro ihmeessä, niin kuin minkälainen kurssi teillä on tulossa ja muutoinkin tässä ehkä niin kuin lähestytään loppua pikkuhiljaa. Mä luulen, että meillä on aika jykevä puolitoista tuntinen tässä ja mä huomaan, että mullakin on päätäynnä ajatuksia, niin kuin todennäköisesti katsojilla ja kuulijoilla myös. Niin kerro ihmeessä, niin kuin myös tuosta teidän ikitietoakatemiasta ja tästä tulevasta kurssista ja muutoinkin, mitä sulla on tällä hetkellä työn alla? Joo, siis tuota, mä kerron tähän pohjalle sen, että tässä on nyt tehty siis aika pitkään vuosikausia, paljon oli kymmenen vuotta niin kuin tutkimustyötä ja, ja tuota noin, niin hankittu tätä ymmärrystä ja tietoa suomalaisesta viisausperinteestä. Ja ikitietoakatemia nyt sitten nivoo ja systematisoi yhteen näitä meidän omia tällaisia ma maailmankuvaan, elämänfilosofiaan ja muuhun liittyviä asioita. Ja, ja tuota, tämä tieteen maailmakurssi on nyt sitten semmoinen, missä pyritään paketoimaan tämä suomalainen viisausperinne sellaiseen pakettiin, että sen saisi niinku muutamassa kuukaudessa suurin piirtein omaksuttua. Että se on tämmöinen filosofinen perinne ja mietiskelyperinne, jossa me ei anneta valmiita vastauksia. Tietenkin mulla on oikeus kertoa mun oma näkemys, mutta me annetaan niinku tutkimushypoteeseja ihmisille ja aiheita, joita sitten filosofisesti analysoidaan ja löydetään sieltä se oma näkemys asioista. Me mennään ihan semmoisiin samanlaisiin syntytietoihin meidän, mitä meidän esivanhemmat on aina miettineet. Ihan siis, että mitä olemassaolo on, mitä ihmiselämä on, mikä on minun elämässä tärkeää, mihin mä todella uskon, mihin mä haluan käyttää mun aikani ja rahani, miten mä haluan kehittää itteeni vai enkö halua, miten käyttää parisuhdetta henkisenä polkuna, miten käyttää omaa ammattia henkisenä polkuna, ö, mitä opettaa omille lapsille, ja miten suhtautua kuolemaan jo ennalta, miten suhtautua läheisten kuolemaan, miten opettaa läheisiä suhtautumaan mahdollisesti omaan kuolemaan, esimerkiksi omia lapsia ja näin päin pois. Mikä olisi tärkeää perimätietoa, mitä siirtää sitten eteenpäin suvussa. Ja, eli me mennään kaikkiin tämmöisiin peruskysymyksiin, tämä on suomalaista viisausperinnettä mun mielestä täysin niin kuin oikein parhaimmillaan, että se on nimenomaan mietiskelyä mietiskely ja pohdintaa, se ei ole mitään dokmeja. Eli se ei ole uskonto. Me ei uskota mihinkään, vaan me pistetään testiin erilaisia väittämiä ja tutkitaan ja löydetään itsestä se, että mikä on meidän mielestä se to totuus. Ja tuota, ää, mä siis kerron, että meillä on 13-26.3. alennuksessa se kurssi ja sitten 27.3-2.4, jatkuu normihinnalla ja kolmas neljättä se kurssi alkaa. Ja laitetaan nämä päivämäärät siihen alas, niin sitten ihmiset, jotka kuuntelee tänä aikana tämän podcastin, niin ne pystyy tarttumaan tuohon tarjoukseen ja sitten kun ne on ohi, niin otetaan ne sieltä pois, niin tämä podcasti on sitten vaan niin kuin tämmöinen. Mutta tuota, tämä on mun mielestä tämmöistä Suomen kansan syvää viisautta, joka me kaivetaan meistä itsestä. Niin kuin me ollaan antti puhuttu paljon, niin meissä on se tieto. Meidän vaan pitää tehdä töitä sen kaivamiseksi ja pistää se testaukseen. Mitä Ky veljeni? Kyllä, nä kyllä, juuri näin erittäin viisaita sanoja tähän loppupuolelle. Ja tosiaan podcastin katsojille ja kuulijoille, niin katsokaa tonne tämänkin videon kuvauskenttään, eli sinne niin sanottuun descriptioniin, niin laitetaan sinne linkit tuonne Ikitieto laitetaan myös nuo kurssin päivämäärät sinne, ja siis tämä on ollut Sami ihan mielettömän hieno keskustelu, kiitos sulle. Siis ei riitä sanat kuvaamaan, tosiaan me ollaan kolmestaan pidetty noita kotiinpaluuseminaareja Samuli Perälän kanssa, ja sitten me ollaan saatu Henna-Maria mukaan myös tähän juttuun ja on ollut ihan valtavan suuri ilo ja kunnia tutustua suhun ihmisenä tässä matkan varrella ja mä oon aina niin kuin yhtä häkeltynyt, kun mä kuuntelen sua ja meidän pitää jotenkin niin kuin tehdä sellainen jakso, että me ollaan jossain leiritulilla ja oikeasti tuolla luonnon keskellä ja otetaan semmoinen kolmen neljän tunnin maratoni niin sitten siinä kohtaa, niin voidaan ottaa semmoinen tarinoita iltanuotiolta koska jutun aihettahan riittäisi ihan loputtomasti. Mutta mä luulen, että tämä on sen verran jykevä paketti ja tässä on paljon ja kaikenlaista, että säästetään hieman noita katsojia ja annetaan heidän aivosolujen raksutella rauhassa ja jäsentää kaikkia tätä kuulemaa. Mä oon ajatellut, että tässä podcastin lopussa mä haluan aina antaa vieraalle vapaan sanan. Ole hyvä Sami, mitä sä haluaisit jättää eväiksi väärin ajattelija-podcastin kuuntelijoille. Mitä tarinoita siellä pussin pohjalla vielä löytyy tässä vaiheessa? Keskustelu. No tärkeimpänä on tietenkin se, että pistäkää linkkiä jakoon. Eli jakakaa mahdollisimman laajalle sitten Antin podcastia. Ei pelkästään tätä jaksoa, vaan kaikkia jaksoja ja, ja tuota noin niin. Sitten se, että nyt kun me eletään tällaista aikakautta, että maailma on muutoksessa ja ihmiset on niin kuin vähän, monet jopa voi olla pulassa tai jotenkin, että mihin luottaa, mikä on luotettavaa tietoa maailmasta ja mihin, mihin filosofiaan nyt pitäisi nojata ja näin päin pois, niin sanoisin kyllä, että tämä suomalainen viisausperinne on hyvä perusta. Meillä on niin paljon omaa, a, a, omia aarteita sen arkun päällä, jonka päällä me istutaan, mutta meidän pitäisi vaan hoksata niin kuin katsoa sinne alle. Ja nyt on tosiaan iso taustatyö tehty niin, että ei tarvitsisi tehdä sitä. Mä oon lukenut esimerkiksi yli 200 kirjaa ja haastatellut aivan järkyttävän määrä ihmisiä ja maksanut opinnoista niin kuin tuhansia tuhansia euroja, ettei kenenkään tarvitse tehdä tätä tällaista työtä, vaan tulee vaan suoraan niin kuin sinne kurssille opiskelemaan sen tämmöisessä fiksussa paketissa. Mä näen oikeasti tässä, niin kuin me, me, meillä suomalaisilla on vastuutehtävä, ja me ollaan tavallaan tämän Euroopan viimeinen tämmöinen nurkkaus, joka, jota ei ole pystytty lahjomaan samalla tavalla, ja niin kuin monet muut, siksi me ei esimerkiksi olla kuningaskunta. Ja, ja tuota noin, niin meillä on täällä paljon uskomattoman arvokasta, ihanaa, lämmintä, kaunista viisautta ja tietoa ja perinnettä ja luontoa ja luonnon ja kaikkea. Ja me ollaan menettämässä niitä. Meidän kaiken maailman ka kaivoshommat ja pohjavedet ja ties mitä ollaan myymässä ja, ja tuota, erämaat on vaarassa ja kaikkea. Meidän pitää niin kuin ryhdistäytyä suojelemaan. Meidän pitää yhdistää meidän voimat, meidän pitää ottaa se tietohaltuun, meidän pitää tulla perinteen taitajaksi. Ja kun me ymmärretään sitä perinnettä, niin me pystytään siellä omassa ammatissa, omassa elämässä, omissa harrastuksissa, omassa perheessä, kaikessa siellä me pystytään soveltamaan sitä. Meidän pitää niinku taistella näitä haitallisia muutoskulkuja vastaan, mistä puhuitte viime jaksossa myös Jamin kanssa, nämä transhumanismit ja kaikki tämmöiset niin hullunmyllyt ja hulluttelut, mihin, mihin tuo pimpelipon väki on meitä viemässä. Niin meidän pitää, pitää viisastuttaa itsemme ja, ja tuota, vastustaa sitä sa, sairasta maailmaa. Ja sitten vielä viimeisenä niin Antille suuri kiitos, että teet niin hyvää työtä. Ja mä oon erittäin myös kiitollinen siitä, että on saanut tutustua suhun. Ihailen sua ja sun sydämen viisautta. Ja on niin hieno saada tehdä yhteistyötä sun kanssa sekä tällä tavalla että kotiinpaluun yhteydessä ja puitteissa. Oot tosi rakas ihminen ja, ja jatke, tästä on niin hyvä jatkaa sinne leirinuotiolle ja mihin ikinä nyt mä herkistyn puolestaan. Kiitos Sami ihan tosi paljon. Ja näköjään me saatiin ihan tälle etäyhteyksinkin toimimaan tämä ja välittymään tunnelma katsojille. Ja totta kai tähän loppuun on myös hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäsit tästä mun ja Samin juttutuokiosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja jätä myös kommentit, mitä ajatuksia sulla heräsi tästä suomalaisesta viisausperinteistä ja meidän keskusteluista. Mä haluan kiittää Sami ihan älyttömästi, että ennätit mukaan. Ja tuota, tuttuun tapaan totean tässä katsojille, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi Moi. Moi Moi. <laughs>